Se olisi keskiviikko tässä sitten ja kipasin tuossa kirjastossakin hetki sitten ja sieltä lähti tämmöiset leffat matkaan. Eli Kukkula 60, tämmöinen sotaleffa. En ole aikaisemmin tällaista tiedäkään tällaista leffaa. Sitten seuraava joku tämmönen. Ja sitten on tämä M Street, eli tämän kauhuäijä tai tämä näin. Kaik tätä mä en muistaaks mä nähnyt, mä oon niitä muita mä olen nähnyt kyllä, mutta mä en ole tätä varmaan muistaakseni nähnyt. Ei ainakaan muistu mieleen, että olisin tätä nähnyt. Tätä ja. Näin ei ollut niin hirveässä mun suosiossa, että mun suosiossa oli ne perjantain 13 päivät. Eli 13 Fridayin, eli ne on ne mun suosikit. Tämmöset leffat sieltä kirjastosta sitten löytyy. Ja sitten tässä, kun kävin. Noniin. Eli kun kävin lainaamassa, niin sitten mä ihmettelin tästä kirjastolapusta, että mitä hittoa. Tässä lukee nää. Eli toi on 26.9. painajainen M Streetiltä. Sitten on seuraava. 12.9. Kukkula 60. Sitten on toi. Sitten seuraava on toi. Laskettu aika on 26. Eli toi yksi on aikaisemmin pitää palauttaa. Mä en ymmärrä tätä systeemiä, että yksi leffa on vähän aikaisemmin pitää palauttaa, kun noin muuten nämä kaikki on sen 2 viikkoa. Aika omituista tästä, aika omituinen tää. Näitten tämä järjestelmä täällä. No, ei siitä sen enempää. Ja tossa mä justiin rupeen sitten kattoo nyt. Sotaleffaa tässä ruvetaan heti alkajaisiksi kattelemaan. Joo, ja safkana meillä on tällaista safkaa sitten, tällaista makaronisalaattia, eli siinä on makaronia, sitten siinä on tuommoista maissihäärinen paprikapussi ja tonnikalaa. Ja nyt luikautin vähän tota kiinalaista soijakastiketta. Joukkoon pistin vähän sellaista, että tuo makua sitten ja vähän juustoa sielläkin on pikkusen, mutta sellaista salaattia näin, että eli tästä se keskiviikon iltapäivän leffa lähtee käyntiin, eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.